Ja oikein ja rop! Ja kaikki melo! Ja vasen jarru! Ja kaikki melo! Hyvä, pitäkää kiinni! Pitäkää kiinni! Kiinni köyvästä! Hyvä, ja kaikki melo! Hyvä! Ja vasen jarru! Ja kaikki melo, hyvä! Kaikki meloo. Vielä muutamia vetoja, päästään virtaan ja... Jees, hyvä. Seis vaan. Mahtavaa. Antakaapa itsellenne tänne semmonen läpy. Tuonne, noin. Hyvä. Hienosti melottu. Hyvä. Hyvä keskipenkki.